Johanna Sumuvuori, sosiaalinen hub. Mistä ihmeestä tässä oikein kysymys? No tässä on kysymys semmoisesta kokeilusta, jota me toteutetaan Sitran uusi demokratiakurssin kautta. Eli yritetään saada väliaikainen kokeilu työtilalle, jossa erilaiset yhteiskunnallisia projekteja ja yhteiskunnallisia kulttuuritapahtumia ja muuta lähidemokratiaan liittyviä projekteja tekevät ihmiset saisi itselleen ilmaisen työ- ja verkottumistilan. Ja tässä on myös tietysti tilapoliittinen manifesti, eli saatiin Helsingin kaupungilta tämmöinen tyhjillään ollut tila Katariinan kadulta käyttöön. Eli halutaan myös nostaa esiin se, että meillä on aivan liian tyhjiä tiloja, joilla ei ole mitään järkevää käyttöä. Ja tämä on nyt sitä tilan järkevää haltuunottoa ja käyttöä. Ja tämä on 2 viikkoa nyt ensin auki. Mitä siinä ehtii saada aikaiseksi? Tässä varmaan ehditään saamaan aikaiseksi se kokemus, että onko tällainen, voiko tällainen toiminta onnistua, että miten se toimii kaikki yhteistyö ja vastuut, kuten se, että miten kuka avaa ovet ja kuka päivystää ja syntyykö tässä uusia yhteistyökuvioita ja muuta. Eli tämän kokeilun avulla saadaan jonkin verran tietoa siitä edes auttavasti, että voidaanko me saada tällaiselle toiminnalle jotain jatkoa, ja me toivotaan, että tämä onnistuisi niin hyvin, että tästä tulisi pysyvä tapa tukea erilaista lähikulttuuria, demokratia-aktivismia Suomessa. Hienoa. Kiitos paljon, Johanna. Kiitos.